tervehdys. Tultiinkin oikein hyvissä ajoin, että saadaan varmasti hyvät paikat sitten, kun väkiryntäys iskee ja tänne tulee muitakin kuin hanhia. Hallitus totesi maanantaina poikkeusolot päättyneeksi. Ensimmäiset pari päivää sitä oli vähän vaikea uskoa, kun katseli ikkunasta ulos ja säätä, mutta nythän täällä alkaa olla ihan normaali juhannussäät. Eiköhän tää tästä, no ainakin hetkeksi on, katsotaan nyt kuinka tää tästä menee. Mutta sitä on saanut ihmetellä, että missä ovat ne paidat, siis kiitospaidat, missä ne ovat. Kiitos 17.3.–15.6.2020. Poikkeustilaa ja sen määräyksiä purkaessa on koko ajan käynyt niin, että on saatu vähän enemmän kuin on pyydettykään. Nytkin kävi niin, että kun ravintolaväki halusi 2 tuntia tai pyysi 2 tuntia lisää myyntiaikaa, niin tulikin 3. Eli ravintolat saavat ollakin myydä alkoholia yhteen saakka ja olla auki 2 saakka. Mutta kompromissina tietysti se, että vasta ensi maanantaista alkaen, ei vielä juhannuksena, joku saattaa ajatella, että ehkä ihan hyvä kompromissi kuitenkin. Näinkin, olkoon menneeksi siis. Mutta sitä ovat monet helsinkiläiset ihmetelleet, tai moni on ihmetellyt sitä, että miksi helsinkiläisten oli niin helppo sopeutua siihen, että terassit menevät kiinni 10:ltä. Ja syy siihen on tietysti se, että Helsingissä on ollut tämmöinen kummallinen poikkeustila jo vuosituhannen vaihteesta. Ja helsinkiläisille on ollut ihan mahdoton selittää, että ei maassa semmoista lakia ole. Helsinkiläiset ovat luulleet, että koko maassa terassit menevät kiinni 10:ltä, mutta näinhän ei tietenkään ole. Kysymyksessä on ollut Helsingin ihan oma kaupunginhallituksen päätös, eikä mikään laki. Entinen puolustusministeri Jussi Niinistö valittiin Kannuksen kaupunginjohtajaksi, mutta sitä Jussin on ihan turha kuvitella, että hänestä heittämällä tulisi Kannuksen kuuluisin henkilö, ainakaan heti. Muistamme elinkeinoasiamies Esko Ahon, tuon Kannuksen Kennedyn muun muassa. No, tuleeko Jussi Niinistöstä sitten Kannuksen Reagan, saa nähdä. Ja mielenkiintoista tulee olemaan myös se, että kun Kannuksen Reagan huomaa, että aivan kaupungintalon pihamaalla on maailman ensimmäisen sosialistipääministerin Oskari Tokoin muistomerkki. Niin mitä tapahtuu sitten nyt, kun patsaiden siirtely on maailmallakin muotia? Nyt jos tulee semmoinen olo, että juhannuksen vietto jää jotenkin väliin tai epäonnistuu, niin tilaisuus on helppo korjata, sillä Virossa juhannus on oikealla paikallaan, eli vasta ensi viikon keskiviikkona, ja Virossa on tupla pyhä, kun siellä on voittupyhä vielä tiistaina ja sitten jaanipäiv keskiviikkona, niin ei muuta kuin sitten sinne ottamaan uusinta kierrosta, jos täällä käy huonosti tai ei käy flaksi tai jotain. Mutta jaksetaan vielä hetki. Maailmassa on 4,4 miljoonaa koronasta toipunutta ja meillä Suomessakin 6200. Pysykää turvassa.